Outo juhla. Alle 3. Noin. Mitäs tänään on postissa? Kirje. Keneltähän se voi olla? Upsista. Vie sen kotiin. Ei, vein vastiin väärään paikkaan. Ja on myöhäistä. Iso pala, kuka se siinä? Litistän sinut. Vei aarrekarttaan väärään paikkaan. Joo. Okei, mennään Sitä etsimään se. sitä. Santa Claus. Jee. Hei, aarre on tuolla. Tietä. Mä lähden kotiin. Joo. Tietä, minun pitää kaivaa. Okei. Miten te saitte? Diskopallon. Wow. Hienoa. No niin. Tässä on Disco. syödä jo. Muskettikurkku. Au. On myös mukana. Van. Jep. Lidistää. Se on